asiat. Mä olen vuonna 1965 siirtynyt Turusta Intimiteatteriin. Ja Intimiteatterissa oli silloin johtajana Mauno Manninen, joka oli naimisissa Liina Heidrichin kanssa. Te tiedätte Heidrichin, nämä henkilöt, jotka oli Hitlerin ympärillä, tämä kehä, joka pyöritti joko häntä tai hän kehää, tai sitten vielä suurempi historia pyöritti kaikkia näitä, missä on siis Himmler ja Göring ja Goebbels, joka alaisena Eichmann toimi, ja Heidrich oli yksi näitä, siis tämä ryhmä. Niin tämän Heidrichin lesken kanssa Mauno Manninen oli naimisissa. Vuonna 1965 ei vielä Suomessa hirveästi puhuttu näistä holokaustin kauheista tapahtumista, mutta mä olin silloin jo pyörin tässä juutalaisessa seurakunnassa niin paljon. Siellä oli henkilöitä, jotka olivat itse käyneet läpi keskitysleirit ja kertoivat näistä asioista, joten me tiedettiin kyllä, mutta yleensä siitä ei vielä siis 65 oikein puhuttu Suomessa. Ja silloin mulle jäi tämmöinen kytemään tänne tämmöinen, että kun minä jouduin väkisin olemaan tekemisissä Liina Heidrichin kanssa, ja mä muistan, kun Eiliksen kanssa keskusteltiin kotona pitkään näistä, ja mun omatuntoni sanoi, että mä en voi olla tämmöisessä teatterissa, jossa teatterinjohtajan vaimo on Liina Heidrich, joka mä tiedän hänen taustansa ja varsinkin mitä Heidrich teki. Niin, mutta sitten me taloudellisista syistä ei ollut mahdollisuutta tavallaan 65 heittäytyä freelanceriksi. Ja mä jatkoin sitten siellä, mutta koko ajan mulla oli niin kuin huono omatunto ja kuitenkin semmoinen siis, että mä olen lähellä henkilöä, jonka taustan minä tiedän. Ja mä pidin aina kiusalla, mulla oli nytkin tämmöinen Davidin tähti, jonka mä olin saanut Erikseltä. Mä pidin aina tätä näin, kun tätä lähemmäksi mä en koskaan mennyt rouva Heidrichia, enkä kädestä tervehtinyt. Hän ymmärsi sen erittäin hyvin, nähtyä tämän Davidin tähden. Ja sitten, mutta hän oli pakko olla lähellä, koska hän suunnitteli pukuja meidän näytelmiin. Tämä täti, kyllä hän... Se oli niin kummallinen tämä väli, mikä oli meillä olemassa. Ja se säilyi siihen saakka, kunnes Mauno Manninen kuoli. Ja sitten Liina Heidrich taisteli omaisuudesta ja sitten lähti takaisin Saksaan. Se, miksi Mauno Manninen oli ottanut Liinan ja miksi Liina tempasi Mauno Mannisenkin, oli vielä tällainen tarina, että Mauno Manninen, joka oli siis niin läpeensä homo kuin ikinä voi olla, eikä ymmärtänyt yhtään mitään tämmöistä muuta naisellista viehätysvoimaa, niin hänellä Liinalla oli semmoinen täysihoitola Saksassa. Ja Mauno Manninen kävi siellä täysihoitolassa. Ja silloin tietysti Liina Heidrich ymmärsi, että hän pääsee pois näistä kaikista sotkuista, jos hän menee naimisiin Mauno Mannisen kanssa. Ja Mauno, joka oli hyvin erikoislaatuinen henkilö, todella hän kiinnosti tämmöinen, että no nyt tässähän tulee hieno juttu. Ja hän meni sitä varten naimisiin. Ja Liina sai täten Suomen kansalaisuuden, joten hän pääsi tästä niin kuin kaikesta niin kuin koiran veräjästä. Mutta siis vuodesta 1965 mä olen miettinyt tätä, mitä ihminen tietäessään asioita, miten se pystyy olemaan arkisesti ihan normaali, kaikki toimia niin kuin ainakin. Ja tämä johti siihen, että minä sanoin, että Hitleriä, koska se Hitlerin kauttahan sitten selvitetään monta muuta asiaa tässä, koko sitä koneistoa. Mä luin parhaillaan Puolan, Saksan tätä historiaa, Neuvostoliiton, miten Puola kävi. Se on niin suuri sotkupulka. Ja sitten tämä pieni tässä näin, tämä pieni on se sitten, mikä oli tämä Hitlerin uskottu, tämä. Oli siis, se blondi en ole minä, vaan se blondi on tämä. Ja se on koira. Hitlerin koiran nimi oli Blondi. Ja meidän näytelmässä sen mä tiedän, että myöskin meidän koira puhuu. Ja sitä, mitä Mikael on pistänyt koiran suuhun, niin sitä minä en tiedä, mutta minä luulen, että meille tulee hyvin mielenkiintoiset keskustelut.
Jos mä vielä sanon, sit mä en puhu enää. Sit sanon vielä tämän, että... Eikö mä katsoin, että 7 minuuttia oli ohjelmassa. Joo, se on eri vapaus. Sen takia, miksi Mikael ja minä? Mä laskin juuri tuolla päässäni, että meillä on 6 yhteistyötä. 3 semmoista, missä Mikael on tehnyt siis dramaturgian ja seurannut mukana. Mutta 3 sellaista, mistä hän on kirjoittanut tekstin ja mä olen ollut mukana. Ja sitä paitsi Mikael itse on juutalainen. Ja selvitetään samalla näitä, tietysti näitä myöskin hänen tunnetaustansa ja tietotaustansa ennen kaikkea. Ja mun tätä tunnetaustaa tässä. Meillä on siis pitkä yhteistyö Mikaelin kanssa ja mä luotan häneen 200% tähän. Hän tuntee minut. Hän tietää, mitä mieltä mä olen asioista, mitä mieltä hän on asioista. Me ei suinkaan olla siis semmoiset, että mennään käsi kädessä näin. Kyllä me ollaan keskusteltu hyvinkin eri näkökulmista asioita. Mutta että meillä on siis pitkä yhteistyö takana. No nyt sun vuoro. Ei kun koira Koirakin puhuu. Mulla ei ymmärrettävästi syystä ole näin pitkään historiallista aikajännettä tähän aiheeseen, mutta mun mielestä Mikael on löytänyt erittäin kiinnostavan kulman, eli miltä sellainen diktaattori voi koiran silmin näyttäytyä, niin tää on tosi iso kunnia päästä tulkitsemaan, ja kiitos paljon Seela, että saan tän sun kanssa tehdä, ja terveisiä Mikaelille Ouluun.